huomenta vaan täältä Tassoksen auringosta. Oli kello 8 herätys, 10 tulee auto, kun vuokrattiin auto, niin lähdetään kiertämään vähän saarta. Niin se on lenkki vedetty ja tänään vuorossa reenissä arm blasti ja core blasti, eli käsiä ja vatsaa. Ja laitetaan video liikkeitä tulille ja video eetteriin, niin saatte vähän lomamatskua itsellenne, miten reenata nopeasti ja tehokkaasti ja rasvaa polttaa. No niin, aloitetaan käsillä, eli 4 kierrosta 15-20 toistoa ja tehdään 2 patterissa. Eli ensin aloitetaan raskas hauisliike, sen jälkeen pumpataan ojentajia, tehdään sitä 4 kierrosta, sen jälkeen tehdään raskas ojentajaliike ja sitten pumpataan hauista. Eka kierros on semmonen aika kevyt, ei se ota pahasti ojentajia, mutta kyllä 3. kierroksella niin alkoi jo tuntua kunnolla, että alkoi hapottaa, mutta ei muuta kuin eteenpäin ja nyt tehdään toistepäin, eli raskas ojentajaliike ja sen jälkeen pumpataan sitten hauiksi. No niin, koko jumppa tehty ja hyvä pumppi tuli kyllä hauiksi. Tää kyllä lisätään kerran viikossa reenien päälle, niin saadaan kunnon veret sinne lihaan ja saadaan sitä kasvamaan, kun saadaan ravintoaineet pumpattua sinne käteen. Että itsellä kun nuo kädet on vähän tommonen ongelma, että ne ei ole tuppanut kasvaa eikä pystynyt kunnolla reenaamaan. Mut sitten core blastia.
No niin, sitten on polahdettu taas altaaseen jumpan päätteeksi. Toi Kore-jumppani vie kyllä mehut ja lannistaa, että ei pysty kokonaan edes tekemään 15-20 toistoa. Sanoin, että sitten alkaa olla kova, kun siinä tekee 20-30 toistoa joka kierroksella. Ja sitten se loppupitokin niin tuntuu kyllä syvissä vatsalihaksissa, kun puristaa vattan liitteeksi. Eilisen olkapää jumpan jälkeen niin kyllä tuntuu olkapäissäkin. Tosi hyvä reeni taas tuohon päivän alkuun ja tästä on mukava jatkaa päivää. Ja tänään on vuokrattu auto ja lähdetään vähän kiertää saarta tuommoisella helkutin pienellä Fiat Pandalla. Mun mielestä tosi näppärä tuommoisella pikkuautolla mennä, niin sen saa hyvin parkkiin. Just isäntä toi auton tuohon.